Moi, eli tästä te kuulette mun äänen nyt. Ja siis nyt mä voin näyttää, että tää on siis mun pitkä video. Ja tässä mä näytän teille vähän mun kyniä. Eli aloitetaan näistä maalitusseista. Joo, mä en siis todellakaan näytä kaikkia, koska mulla on niitä tosi paljon. Esimerkiksi mulla on yksi tällainen tosi iso pakkaus kyniä. Täällä näin. Niin en todellakaan näytä kaikkia, koska niitä on 168, niin en näytä kaikkia. Mutta aloitetaan näistä maalitusseista. Eli siis tässä on tällainen väri. Ja tää on tällaista, tästä tulee maalia. Ja sitä painaa kauan tässä. Sitten pitää hetken painaa näin. Sitten pitää hetki siellä pohjassa. Sitten siitä tulee maalia. Ja se on tällaista. Ja mulla on siis maalitus sit tässä. Ja tää yksi on tällainen niinku kalkkimaalitus. Eli siis niinku tällainen. Tää on ihana väri. Mä rakastan tätä väriä. Sitten täällä saa kans sitä väriä. Mut kuitenkin. Nää on niinku maalitussit. Ja mä en nyt niitä näyttele enempää. Sitten mulla on täällä tällaisia. Siinä on kaikkia maailman stabiloita. Esim. Aloitetaan nyt tästä. On tällainen stabilan tällainen tossi. Ja täältä tulee tällaista keltaista. Sitä ei välttämättä näy kameraan. Mä voisin ottaa jonkun tummemman värin. Esimerkiksi tää. Tällainen sininen. Ja tää on hyvää. Ja sitten mä oon kans stabilotusseja sellaisia niinku paksumpia päitä. Esimerkiksi tää turkoosi. Ja tää on siis tällaista. Mä tykkään näistä tusseista. Mut siis mun yhdet lempparitussit on tällaiset tällaiset tussit. Ja näitä mulla on 168, tällainen pakkaus. Ja näistä tulee tosi hyvin läpi. Mutta tässä on esimerkiksi tällainen väri. Ja sit siinä on niinku toinen puoli. Tällainen paksu. Tällainen. Ja ne on mun, siinä on ne tussit. Mut sit mulla on täällä laatikko, missä on paljon kyniä. Ja mä nyt näytän vaikka tällaisia stabiloon tällaisia tusseja mulla on. Yksi tällainen vaaleansininen. Sitten täällä on Stabilo Boss. Tällainen, no äskenenkin oli Stabilo Boss, mutta se on tällainen, ne on vihreä. Ja sitten mulla on ihan tavallinen ja kun ne on keltainen siis. Ja sitten mulla on tällaisia metallivärisiä tusseja, missä on niinku toinen puoli vähän eri näköinen, vaikka se on niinku sama tussi. Niinku toinen puoli on niinku tällainen oranssi vaikka tässä. Ja toinen on tällainen niinku pronssi. Et se on mun mielestä aika outoa, että se oli vähän silleen huono. Mut mulla on siis täällä kaiken maailman erilaisia kyniä. Ja mulla on tällainen iso pakkaus, mikä mä voin nostaa tän tähän. Ja se on joku tollanen. Sitä ei välttämättä näkyä siinä niin hyvin. Mä laitan sen nyt kiinni. Ja siis tässä videossa mä en piirtänyt mitään. Tää oli tällainen pikkuinen aika lyhyt video, mutta kuitenkin tässä mä näytin mun kyniä. Niin moikka!